Kuvittele saari, joka on niin kaukana kaikesta, että lähimpään asuttuun paikkaan on tuhansia kilometrejä. Tristan da Cunha, keskellä Atlantin valtamerta, on juuri sellainen. Brittiläisen kapteeni Tristan da Cunhan vuonna 1506 löytämä tuliperäinen saari pysyi kuitenkin asumattomana vielä vuosisatojen ajan. Nykyisin Tristanin pieni yhteisö elää täysin omassa maailmassaan, vain muutamien laivojen saapuessa kerran vuodessa tuomaan tarvikkeita. Matka saarelle kestää viikosta 2 myrskyisten merien halki, eikä sinne pääse lentämällä. Koska sinne ei ole säännöllisiä reittejä, myös vierailijoiden määrä pysyy vähäisenä, mikä tekee Tristan da Cunhasta lähes salaperäisen ja tuntemattoman saaren. Ensimmäiset pysyvät asukkaat saapuivat Tristan da Cunhalle vuonna 1816, kun Britannia perusti saarelle pienen sotilastukikohdan varmistaakseen, ettei Ranska käyttäisi saarta Napoleonin pakopaikan tukikohtana. Tukikohdan sotilaat lähtivät pian, mutta joitakin päätti jäädä. Muutamaa vuotta myöhemmin yhdysvaltalainen Jonathan Lambert asettui saarelle ja julisti sen omakseen, mutta kuoli pian onnettomuudessa. Vuonna 1826 skotlantilainen William Glass perusti pysyvän yhteisön ja toi saarelle muita asukkaita. Pian joukkoon liittyi brittejä ja hollantilaisia ja he muodostivat tiiviin yhteisön, joka harjoitti kalastusta, viljelyä ja karjanhoitoa omavaraisuuden varmistamiseksi. Vähitellen yhteisö alkoi kasvaa uusista perheistä, jotka tulivat saarelle eri puolilta maailmaa. Glass ja hänen jälkeläisensä ovat edelleen yksi saaren tunnetuimmista suvuista. Tristan da Cunhan asukkaat elävät eristyneisyydessä, mutta heidän arkeensa kuuluu monia tuttuja rutiineja. Yhteisö on pieni, noin 300 asukasta, ja heidän elämäntapansa perustuu omavaraisuuteen. Saarella kasvatetaan perunoita, kaalia ja muita kylmään ilmastoon soveltuvia kasveja, ja saarelaiset hoitavat lampaita ja nautakarjaa saadakseen lihaa ja villaa. Kalastus on merkittävä tulonlähde. Tristanin asukkaat pyytävät hummereita, joita viedään ulkomaille, ja kaupankäynti on tärkeä osa heidän talouttaan. Saarella on oma koulu ja pieni sairaala, jossa tarjotaan perusterveydenhuoltoa. Sairastapauksissa, jotka vaativat erityishoitoa, potilaat täytyy lähettää Etelä-Afrikkaan, jonne matka voi kestää päiviä. Vuodenaikojen vaihtelut ja arvaamaton sää asettavat omat haasteensa viljelyyn ja kalastukseen. Mutta yhteisö on kehittänyt käytännöt ja rutiinit, joiden avulla he ovat sopeutuneet saarensa vaatimuksiin. Tristan da Cunhalla asukkaat kohtaavat usein haastavat sääolosuhteet. Saari on tunnettu rankkasateista, voimakkaista tuulista ja usein esiintyvästä sumusta, joka voi peittää saaren päiviksi sumuverhoon. Talvikuukausina kylmä merituuli tekee olosuhteista erityisen rankan ja sade voi kestää viikkoja. Saaren ympärillä olevat vaaralliset kivikot ja myrskyiset aallot tekevät myös merimatkailusta haastavaa ja usein vaarallista. Vuonna 1961 Tristan da Cunhalla tapahtui suuri tulivuoren purkaus, joka pakotti asukkaat evakkoon Britanniaan lähes vuodeksi. Tulivuori on edelleen aktiivinen ja purkausuhka pysyy osana saarelaisten elämää. Saaren asukkaat ovat kehittäneet rakennuksiaan ja asuinalueitaan kestämään sääolosuhteita ja luonnonvoimia. Mutta elämä syrjäisellä saarella vaatii jatkuvaa sopeutumista ja valmiutta kohdata äärimmäiset olosuhteet. Tristan da Cunhan yhteys muuhun maailmaan on hyvin rajoittunut. Saaren ainoa yhteys ulkomaailmaan on Etelä-Afrikasta liikennöivien rahtilaivojen varassa, jotka käyvät saarella muutaman kerran vuodessa tuomassa tarvikkeita ja viemässä paikallisesti pyydettyjä hummereita ja käsitöitä myytäväksi. Näillä laivoilla saapuvat myös saaren harvat matkailijat, tutkijat ja terveydenhuollon ammattilaiset, jotka ovat etukäteen sopineet matkansa pitkien odotusaikojen vuoksi. Nykyisin internet on tarjonnut saarelaisille uudenlaisen yhteyden ulkomaailmaan, vaikkakin yhteys on hidasta ja kallista. Saarella ei ole matkapuhelinverkkoa, mutta satelliittiyhteyksien ansiosta asukkaat voivat pitää yhteyttä sukulaisiinsa ja ystäviinsä ympäri maailmaa. Saarelaiset elävät edelleen ainutlaatuisessa eristyneisyydessä, mutta heidän elämänsä rytmi ja yhteisöllisyys ovat säilyneet samankaltaisina vuosikymmeniä. Vaikka teknologia on tuonut uusia mahdollisuuksia, ulkomaailma tuntuu yhä kaukaiselta,
Ehkä se juuri tekee Tristan da Cunhan arjesta niin erityistä ja säilyttää sen omaleimaisuuden. Kiitos, että seurasit matkaa Tristan da Cunhalle, maailman syrjäisimpään asuttuun paikkaan. Toivottavasti tämä tarina avasi uusia näkökulmia elämään eristyksissä ja luonnon keskellä. Jos haluat nähdä lisää harvinaisia ja kiehtovia kohteita ympäri maailmaa, muista tykätä ja tilata kanava seurantaa.